Tohmajärvelle tullut tavaratori, kävimme siellä pyörähtämässä ja tämmösiä ostoksia sieltä löytyy. Terppa. Tämmösiä sieltä löytyy tavaratorilta, rupeenpa näyttelemään nyt tuossa. Punaista. Mini tontun asu. Mitähän siitä tulee? Maksi tontun asu. Santa suit. Kellekään tuo on. Sitten. Parit tinttipallot. Pari palloja tuohon tinteille, jos laittelis. Sitten oli aika hyvät tarjoukset noista pattereista. Missä se toinen patteri on? Otin kyllä AAAK-pattereita kanssa. Tuossa on AA. Sorruin sitten joulukalenteriin. Mars-joulukalenteri. Selvä, tuota päästään katselemaan tuossa. Tämmönen lehtiä piti ostaa. Suttailulehtiöksi. Sitten osti halavalla, kun sain, niin sisäulkolämpötilamittarin. Siitä on kiva katella lämpötiloja ja kynttilöitä oli edullisesti, näitä lyhtykynttilöitä, niin pitihän ne nekin ostaa. Mitäs helvetti tämä? Tässä on tuon pukin vyö. Jaa, se vyö oli irronnut sieltä nyt veljään. Joo, on täällä AAAK-pattereita kanssa. Elikkä niitäkin on nyt vähäsen. Ja sit otin tuommoista vihreätä rautalankaa. Rautalanka vihreä. Tätä tarvitsee kesällä tuossa kukkahommissa ja kaupan tekijäisiksi itsepäisyyskynttilä. Mutta ei tullut suksia, mihinkä tämän kynttilän voisi käyttää. Pitää ehtiä joku toinen paikka. Mitäs nämä nyt teki? Nämä teki 27,09 koko satsi. Ei minun mielestä mikään pahaa. Pahata ei, mutta näillä mennään. Jonets kiittää ja kuittaa.